ensin hetkeksi sarjakuvien maailmaan. Sarjakuvien tekijät ja lukijat ovat luoneet internetin monia aika hienoja kohtauspaikkoja. Tiina Riippa esittelee parhaat. Pidätkö mustasta huumorista? Harrastatko skifisarjakuvaa vai suositko perinteistä hupailua? Amerikkalainen Keenspot on verkkosarjakuvien koti, josta löytyy englanninkielisiä sarjiksia laidasta laitaan. Vuonna 2000 perustettu Keenspot mainostaa sivuillaan olevansa netin suosituin verkkosarjakuvasivu, jolla käy kuukaudessa 2,5 miljoonaa surffailijaa. Supersankarisarjakuvien uusia tuulia voi käydä haistelemassa osoitteessa cbr.cc. Sen takaa avautuu laaja amerikkalainen sarjakuvaportaali Comic Book Resources. Etusivun uutis- ja kolumnirunsauden takaa löytyy toki itse sarjojakin. Tutustumisen voi aloittaa esimerkiksi tarinan hahmoista. Kotimaiset sarjakuvan tekijät ja harrastajat ovat löytäneet toisensa vajaa vuosi sitten perustetun Quark.fi-portaalin kautta. Ei-kaupallinen Quark sisältää lähinnä vapaaehtoisvoimin kirjoitettuja uutisia ja arvosteluja. Keskustelupalsta toimii aktiivisesti ja keskusteluun on rekisteröitynyt reilut 300 ihmistä. Linkkilistalta löytyy kotimaisia verkkosarjoja, kuten englanninkielinen jatkotarina Desert Rocks. Uusia sivuja seikkailuun tulee viikoittain. Loikan vuoksi strippiä piirtää Quark-portaalin ylläpitäjä Juha Kouvalainen. Loikan vuoksi ei ole puhdas verkkosarjis, sillä netin lisäksi sitä julkaistaan 2 sanomalehdessä. Sarjiksesta kiinnostuneille internet tarjoaa lähes rajattomat mahdollisuudet tutustua uuteen sarjakuvaan ja vieläpä ilmaiseksi. Sarjakuvasta leipätyötä haikaileva joutuu edelleen etsimään julkaisufoorumia muualta kuin internetistä.